Nyt iskee Spider-Man apunaan mieletön Spider-taisteluauto. Vastassa muuntuvat luksushahmot. Ampiainen muutuu hyönteispanssarilla. Mehiläisparvi panssaroituu ja saa iskun. Myrkyllinen lintuhämähäkki tai viekas tarantella. Voittaako hämähäkkimies ja nerokas taisteluauto? Siirry Spider-Man superluksusaikaan, niin tiedät. Jokaisessa meissä asuu pieni peikko, jonka itse tunto on heikko toisinaan. Kun päästät peikon pihalle, se menee kananlihalle, se värisee ja harkailee, vaan sitten innostuu. Se puhuu toisiin, tutustuu, onnistuu ja innostuu, se möhlii, mählii, erehtuu, vaan tuskin lannistuu. Se oppi toimeen tulemaan, elämään ja olemaan. Se oppi apua pyytämään ja myöskin antamaan. Ja kun se on sen oppinut, se karvansa on ansainnut. Se ei oo kananlihalla eikä pihalla. Enemmän kuin telepatiaa. Telematkapuhelut. Ole pikku sairaanhoitajatar. Tutki, helli, paranna ja hoivaa. Babydog-pakkauksessa on hellyyttäsi kaipaava potilasnukke ja paljon jänniä hoitovälineitä. Kuulet sydämen lyönnit ja yskimisen. Babydog, paranna pikku potilaasi. Kulkuset, kulkuset, riemuin. Tule mukaan Smurfien uusiin bileisiin. Bailaatko, bailaatko sä Smurfien kaa? Sikamakeet, uudet Smurfihitit, nyt uudella levyllä. Tule viettämään Steffin kanssa vilkasta oikeaa elämää. Helli lemmikkejä, harrasta rullaluistelua ja skeittaile. Hoida suloisia pikkuvauvoja ja perheen autolla ajatte vaikka ostoksille. Illalla pidätte hauskaa pikkuisten kanssa Steffin kotona. Steffi, ihan kuin oikeaa elämää, täynnä paljon touhua ja toimintaa. Labyrintti on suuri peliseikkailu, jossa jännittää voi koko perhe. Kuka löytää kalteudet, kuka kaihtaa vaarat. Yllätykset seuraavat toisiaan. Muuttuva labyrintti ja junior labyrintti. Peppi, odotettu Suomen oma Peppi, nyt elokuvateattereissa kautta maan. Maailman vahvin Peppi. Ensi ilta 19.12. Ryhdy kilpakuskiksi. Skalextric autoradoissa on todellinen ajamisen meininki. Autoratojen huipputalli Skalextric. Täällä Pohjolassa auton turvallisuus merkitsee paljon. Erityisesti tälle miehelle, jonka on oltava varmasti ajoissa perillä. Hyvää joulua. Kasper Haamut valloillaan. Paljon varusteita, äänitehosteet, puettavat asut. Missä palaa? Löyhkistyykkää roskikseen ja löyhkää oikeesti. Punkeroputkimies kohtaa pönttöpedon. Kasper Korjausmies laukoo poralla. Haamusti Kasper Haamoja. Tarvikkeita, tehosteita, toimintaa. Kasper. Soita jouluterveydyksesi matkapuhelimesta edullisesti telekotisoiton hinnalla. Aattona 12.24. Hyvää joulua. Ja minä sinä aatteen vielä löydän, vaikka pitäisi jokaisesta pyramidista etsiä. Auta huonomuistista faaraota. Etsi arvokkaat salaiset aarteet pyramidien kätköistä ennen kuin joku toinen ne löytää. Hää, löysin trumpetin. Pyramido! Jännä peli. Joka askeleella. Ravensburgerilta. It's Nintendo's N64. Nyt kaupoissa. Me yhdistämme. NMT-GSM-asiantuntija Koskisen kulma Salo. Hei, olen Clever Cutie. Se puhuu suomea. Annatko minulle puhelimeni? Tämä ei ole puhelimeni.
Sitä ei juksata. Kiitos, kun annoit puhelimeni. Clever Cutie osaa yli 150 eri lausetta. Clever Cutie! Me yhdistämme. NMT GSM-asiantuntija Koskisen kulma, Salo.